Moi, täällä on Nepsu ja mun kaveri. Moi! Ja tänään me kuvataan Q&A meistä. Niin, me laitettiin siis Instagramiin kuva, miltä saitte lähettää kysymyksiä sinne. Meillä on nyt jotain 18 kysymystä, joten eiköhän vaan aloiteta. Joo. Elikkä ensimmäinen kysymys on, että parasta toisissamme. Ja mun mielestä toisissanne. Ja Nella on tosi positiivinen ja se saa mut aina nauramaan. Vihros pitää keksiä kuule. Se on hienoja vaatteita. Seuraava kysymys on, että kumpi valittaa enemmän? Minä. Nella valittaa. Ja se mun oikein nimi on Nella, jos joku ei vielä tiennyt siellä. Niin. Ja kolmas on, kertokaa mikä muistuttaa, kertokaa mikä eläin muistuttaa meitä. Nella muistuttaa ehkä, mä luulen, että Nella muistuttaa Karhu! norsu. Nella muistuttaa norsu. Nella on ihan selvä norsu. Entä mä? Karhu. Karhu! Koska sä oot niin semmonen peto. Peto on irti. Ups! Seuraava on, että kuinka monta vuotta ollaan tunnettu? 2,5 vuotta. Joo. Siis 8,5. Tässä on ihan hirveän paljon. Joo. Mitä tuli? Kavereita. Kuinka monta vuotta olette ollut kavereita? No siis kolmosesta. Joo, kolmosluokasta. Muista nelosluokasta. Joo, nelosluokasta asti me tutustuttiin enemmän. Ja nyt me ollaan vitosella. Joo, seuraava on, että meidän lempiväri. No, tälleen kesäisin mulla on vihreä ja sininen, mut sit mulla oli talvella valkoinen, musta ja harmaa. Mun lempiväri on harmaa ja valkoinen, sininen ja sit kaikki pasteliväri. Ja sininen. Kuole murkku! Noin nyt kuole. Seuraava kysymys on, että lempi YouTubettaja. No, paljon. Mulla on tosi monta, mä en nyt jaksa luetella. Tuulee! Toivottavasti te kuulette jotain täällä. Joo. Seuraava on, että lempiruoka. Mä luulen, että mulla makaronilaatikko tai pizza tai hampurilainen. Mulla on pizza ja sit spagettia ja jauhelekastike. Ja sushi. Joo, sushi. Seuraava on, että hauskin muisto. Niitä on tosi monta. Ehkä kaikki vesisodat varmaan. Niin, mistä kaikki yökyläilyt, ne on tosi kiva. Joo, ne. Ja sit seuraava on, että onko Eve kiva, eli meidän kaveri, ja Eve on hyvin kiva. Eve on hyvin kiva. Ja seuratkaa Eve IG:ssä .eve. Joo. Seuraava on, että miten tutustuitte? No me tutustuttiin ihan vaan päiväkodissa, kun Nella tuli päiväkodiin. Tosi kärpäinen. Joo. Siis ihan vaan päiväkodissa. Joo. Eli seuraava on, että mitä teette yhdessä yleensä? Syödään. Ja no me katsotaan myös leffoja ja kuvaillaan tosi paljon. Syödään kyllä oikein paljon. Seuraava on, että jos meillä on inside-läppiä, että mitä ne on, niitä on tosi monta. Jotkut ei ole asiallisia tähän videoon, mut kaikki Dub Smashit ja se Minttu juttu. Äläs nyt! Minttu! Seuraava on, että Jaffa vs. Tästä tulee nyt pari tällaista vs-juttua. Jaffa vs. Sprite, ja mä sanon, että Sprite. Koira vs. kissa. Koira. Kampaaja vs. Ope, koska meidän Ope on paras. Sitten paloauto vs. Ambulanssi, koska mä oon tapaturma semmoinen. Seuraava on, että lökärit vs. farkut. Ja mä tykkään enemmän käyttää lökäreitä. No siis, lökärit on paljon paremman tuntuiset tai semmoset on tosi kivat. Niin. Mut farkku ne näyttää tosi kivalta päällä. Niin näyttää. Ja se vähän riippuu, että missä tilanteessa. Nyt tällä kisalla mä sanon lökärit. Kiitos kun katsoit tämän videon. Painakaa peukut ylös, jos haluatte nähdä Pihlaa useimmin mun videoilla. Joo, tänään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!